sanaa mukeen, kimppuu, joka yhdellä sanalla kertoo ulkonäön, maun, tuoksun ja tunnelman yhteyttä. Kotiseudun ihmiselle tavallinen mukeen, kimppuu, tapahtumien, tunnelmien ja tunteiden vaikutus. Meissä on nimittäin jäljellä sen verran paljon reviirin viettiä, että helposti kohdennamme aistimuksemme ja tunteellisemme juuri paikkaan konkreettiseen sijaintiin. Niistä kokemuksista muodostuu kullekin yksilölle kotiseudun kimppu, joka pohjana varmaan on samankaltainen näkemys ja tietämys konkreettisesta ympäristöstä ja yleisistä tapahtumista. Me jokainen kuitenkin lisäämme siihen sitten näiden omien kokemustemme tuomaa maustetta, ja juuri siitä syntyvät kotiseudun kimpun